Moro, tehdään kebab. Tää on pyörinyt tuossa vartiin ja se siihen ja tämä tänne. Sitten käydään ihan reilusti käsiksi. Jos on tehnyt kytkyremontin autoa, niin kannattaa pestä sormet ensin. Siksi meillä automaattivaihteesella niin ei tarvitse pestä. Teemme tämmösen tästä. Ei saisi ilmaa jäädä tuonne sisälle. Noin. Sehän on siinä ja tämä tuosta volyysi ja ja ei näin. Tämä nyt tähän tiukasti. Päät umpeen. Sitten vielä hyvin tärkeä homma rasvapuosto reiättää pohjaa. Ja se on siinä. Täällä onkin jo rauhanjölli valmiina ja ne lähtee siitä 3 tunniksi uuniin ja uunin lämpötila 100 astetta. Kiitos.